Matkailu on meille kaakkoissuomalaisille tärkeä elinkeino. Niin Kymenlaaksossa, Etelä-Karjalassa kuin Etelä-Savossakin on viime vuosina matkustanut paljon venäläisiä turisteja vapaa-aikaa viettämässä ja ostoksilla käyden. Olemme laittaneet viime vuosina kuntoon Vaalimaan raja-aseman, Lappeenrannan Nuijamaan raja-aseman, Imatran raja-asema on kunnostettu ja Parikkalan raja-asemaakin kovaa vauhtia kansainvälistetään, jotta se saadaan myöskin palvelemaan matkailukäyttöä. Nyt kuluneen vuoden aikana tapahtumat Euroopassa ovat johtaneet siihen, että turismin määrä on ollut laskussa. Uskon, että kun rauha palaa Eurooppaan, niin turismin määräkin kääntyy taas nousuun ja matkailijoiden virta on yhä suurempi kuin ennen. Tämä ei tietenkään tapahdu ennen kuin Venäjä muuttaa omaa ulkopolitiikkaansa ja tilanne Ukrainassa saadaan taas rauhallisen kehityksen ja vakaan tulevaisuuden tielle.